Moro ja hyvää huomenta. Tänään te pääsette meidän mukaan koko meidän päivälle, että näette vähän, millaista meidän mainepäivä on. Ja sitten tänne ohelle me liitetään se valmis mainospätkä, mikä me tehtiin Jaffa Juicille. Nyt näette sen sitten siitä. Otetaan tää tästä ja... Se on moro. Sitten lähdetään Roopelle. Oikein hyvää sunnuntaita. Sanoppas uudestaan. Sunnuntai it is ja tänään me kuvataan oma mainosfilkka. Me ollaan siis tässä nyt tarkoitus päivän mittaan kuvailla tämmöstä behind the scenes matkuu, my day matkuu, kaikesta sellaista mistä te tykkäätte ja ootte sitä myös toivon. Ja siihen ohjelma tehdään ihan tää oli kaupallinen video. Todella hyvä mainos. Tosiaan tää video on kuvattu kaupallisessa yhteistyössä Artan Jaffankaan ja tarkemmin vielä Jaffa Juicinkaan. Se on meidän pitkäaikainen yhteistyökumppani, niin kiva, että päästiin taas tämmöiseen projektiin mukaan. Tarkoituksena on siis tehdä TV-mainos ja mahdollisimman laadukas ja semmonen niinku Jaffaa palveleva mainos. Ja mehän tehtiin semmonen, te näette sen tämän videon aikana, ja te voitte äänestää parhaan mainoksen, mitä vaikuttajat tekee, että tässä on mukana. Biosta löytyy linkit jokaisen mainokseen ja me voitettiin viimeksi tässä kaupaa, niin eiköhän me oteta voittokotiin tästä. Toivotaan, että te olette meidän tukena ja te painatte äänen meille. Lähdetäänkö me niinku hommiin? Hommi. Me ollaan Koukus, tilaa kanava, tykkää videosta ja pidetään hauskaa. Hauskanpito on parasta! Me pitää saada joku visio. Hyvän näköistä. Sovi mielessä! Mene sinun nimillä! Kiertä, näki! Tässä on koko tiimi! Missä sä oot? Okei. Okay. Vähän jäinen, mut ihan... Siellä on vähän jaffaa ja aika feikisti siellä, mut mainos pitää olla näytettyä. Tästä tulee hullu. Otetaan toinen päät. Kyllä. You need headphones. No niin. Joona, missä oot? Tässä. Kamerat. Luukku. Kamera. Käy. Joona, missä oot? Täs. Sä tiedät mitä mä vastaan, jos sä sanot sen uudestaan. Mennään otetaan tosta kallion kautta, niin päästään paremmin tonne hospitaliin. Taulu me ostettiin ja taulu ei kyllä seinässä ollut vielä 2 kuukauteen. Miten me saadaan toi, Jaska? Se riittää, kato, jos laittaa sohvaa tonne päin. Tää toimahtuu niinku tähän. Ei niin. Tarvitse tota ihan ylös, se niin. Mahtuu tohon kuitenkin. Seuraavaksi me lähdetään rakentamaan meikälle olohuone tähän. Roope on gaming, nero, nöri, nörtti ja mä en. Mutta ei voi olla 2 hikigameria samassa duos, joten meikäläisen duo. Ei täällä ole mitään merkitystä tolle. Meikäläinen pitää rakentaa tähän nyt semmonen kotisohva tyyppinen. Venä. En mä nyt voi antaa sitä sulle käteen, kun olet tarjoilija. Sanoks mä nyt ollenkaan sitä, että sä oot niin erilainen pelaaja? Ei, unohdetaan se. Pidetään yksinkertaisena. Nyt on se, mitä Big Bad Boy, mitä me tarvitaan tähän meidän mainokseen. Me ostettiin RC-auto. Täältä löytyy meidän iso mies. Tätä me tarvittiin vähän toimituskäyttöön tähän videoon. Että hirve! Kamala mörsseri. Tää on Monsters Jam -tyylinen. Tässä on meidän kuljetuskärry. Kyllä. Tällä me toimitetaan. Meidän pitää testaa tätä. Totta kai meidän täytyy testaa. Paljon tää kulki? 40 kiloa saa tunnistaa jotain. Se on ihan hävytön vauhti. Kato! Mikä sulla on? Semmonen pora ohjain. Se akku on tässä. Wow, tää on hieno. Se akku on tässä. Okei. Okay. Ja mistä se laitetaan sisään? Litium-akku. Tästähän tuli tämmönen projekti. Eli täältä näyttää tää RC-auto. Ei oo mikään ihan turha peli. Tää nyt menee ihan varmasti tohon, koska se menee aika yksi yhteen. Joo. Toi pitäisi saada johonkin. Se menee vissiin niinku tän alle. Joo, sale. Tää ei oo mikään ihan pieni vehje. Tää näyttää itse ihan... aika hyvältä tämmöseltä. Niinku ei oo ihan pelkkä PR. Jäätävä jytky. Oi! Oh! Bro! Sehän lähtee! Miten mä pääsin pakille? Tosta. Tässä on meininki. Tähänkö ne mut ootte palkannut? Joo. Aika erikoinen vehje. Siisti. Mä astuin koiran p***kaan, siis ihan legit. Mut joo, Roopo on tuo nyt virittää autoa ensimmäiseen kohtaukseen. Tai no ensimmäinen kohtaus kyllä itseasiassa tehtiin jo. Mutta tuossa on, kattokaa. Rikki meni! Se on huijari.
hajoa itse sinne. Tää? On loppuksi takku? Varmaan akku loppu, musta tuntuu. Aika leijaa. Akku loppu. Tää? Akku loppu siitä. Mä pamputan sua tällä. Mikä, miksi on tää on Star Wars miekka. Mitä? Se tekee TikTok-liveä. Mönkkönen. Niin. TikTokkaa ja YouTubettaa. Ja akku loppu. Aikuiset miehet. Sä et siellä kameran takana saa huudella, koska sä oot kameran takana. Mä oon syystäkin kameran takana. Tältä näyttää olla YouTubettaja. Tervetuloa uuden videon pariin. Noi alkoi nyt vähän spedeilleet tuolla noiden juttujen kanssa ja mä jäin vähän työttömästä nyt. Sinne olisi kyllä joku niinku pakko saada. Mihin? Kattoon teidän kanssa Ex on the Beachia. Tyylisi Rasmus. Siis tulee niinku niin p***a läppää. Miksi joulupukilla ei ole lapsia? Joulupukilla on käytössä vain leikkikalut. Mä hyppään kohta tonne mereen. Mitä se joulut siis? Paistattelee auringossa. Hyvän näköistä jätkät. Siellä äijät painaa. Auto menee siellä ja drone menee perässä. Hyvä pätkä! Jep! Nikko. Tää kiertää tuot kallion kautta. Joo, vaan mun täytyy hiilaa. Joo, no täällä on koko tiimi. Tuu tänne äkkiä. Mennään nyt, en mä nyt. Come on! Ah! Missä sä oikein oot? Sori, mä hiilasin. Hei, mun loppu juoma. Joo, no mä hoidan. Maista kesän ensimaku. Uusi Jaffa Juicy Ananas Passion. Oi. Aika ikävä keissi, se on tyhjä tölkki. Se on valitettavaa. Aina ei voi saada parasta, mutta jos sä haluut olla paras jätkä tai tyttö, niin käy äänestää meitä mainoksen voittajaksi. Kyllä. Me otetaan toinen mainosvoittoputke. Tuolta biosta löytyy linkki, mihin voit mennä äänestämään parasta mainosta ja toivottavasti heitetään se meille. Me ollaan koukussa ja tää oli hienoa. Vastaus päivä, mutta me nähdään taas ensi videon parissa. Siihen asti se on, morjes!